Ja oikein hyvää huomenta, YouTuben väki. Kello on 5.31. Maanantai aamu 8. päivä ensimmäistä. Ja mulla alkaa tänään työssä oppiminen. Ja sinne päin ollaan ajelemassa. Hieman normaalia aikaisempi startti kyllä, mitä yleensä. Yleensä tosiaan kouluun menen joskus 8:10 välillä. Mutta joo, tosiaan niin kuin näette kuvasta, niin tällä kertaa ei ollakaan ajelemassa sykeröllä, vaan tässä on mun kevari. Tää on 125 Hondan MSX. Elikkä ehkä tunnetumpi nimi tälle on Honda Grom sieltä Jenkkilästä. Ja tämmönen tosiaan on mulla sitten niin sanottuna käyttiksenä. Eli tällä mä ajelen kaikki nämä niin kuin koulumatkat ja työmatkat ja kaikki tämmöiset, niin kuin missä pitää varmastikin päästä perille ja ajoissa. Että kun sykere ei ole ihan niin luotettava kuitenkaan, kun jos sitä vaikka ketjut putoo niin kuin yleensä, niin että silloin vielä päästään perille. Ja tää on tosiaan paljon vähän hiljaisempi ja vähän kulutteisempi kuin joku sykeri, niin vähän ehkä helpompi ja mukavampikin tällä mennä ja lähtee vähän paremmin käyntiin. Eikä tarvitse polkea ja työnnellä. Ui, mistä tuo auto tuli? Se oli suoraan lumikasan takana. Joo, on liukasta on. Come on. Niinkun, voiko olla, että mä olen nyt sitten tuomittu ajamaan tän pösön takana. Näköjään. Joo. Tosiaan yöllä tuli vähän lunta, varmaan semmonen 5 senttiä. Että ihan mukavaa, että sitä luntakin tänä talvena tulee. Ja. Mutta joo, ehkä mun pitäisi kertoa tästä pyörästä vähän enemmän. Kun ajattelen, että tämä video olisi niin sanotusti minun kevarini, niin tosiaan Honda jo, tai tällä on ajettu tällä hetkellä 8206 kilsaa. Ostettiin tää, niin tässä oli joku vähän päälle 7000. Eli tällä on kohta semmonen. Mitä ihmettä? Ei niinku, ei. Et sä kävele 5:30 aikaa aamulla autotiellä. Mitä? Miksi? Niin. Niin nyt hävisi ihan kokonaan ajatus, kun tuo joku, en mä tiedä, oliko se mummo vai joku pappa vai mikähän tuo oli, joka käveli tuossa autotiellä, mutta anyways. Niin täällä on kohta semmonen tonni rullailtu lokakuun lopusta. Silloin mä sain harkkaluvat ja tosiaan kortti tuli joskus, olikohan se 22. päivä marraskuuta, oli inssi. Niin silloinhan oli kanssa joku
10-15 senttiä lunta ja näin, niin sit se oli kyllä mukavaa, kun se trafinukka lähti sitten ajeluttaa, kun oli vähän liukkaampaa kuin mitä yleensä insseissä on. Tai varsinkin moottoripyöräinssissä. Mut hyvin se sujuu. Kortti tuli ekalla yrityksellä. Ja no, mitä tälle Hondalle on tehty? Tähän on laitettu puhelinteline, joka jääty kiinni. Mä en saanut sitä auki aamulla. Sitten tähän on pistetty USB-laturi suoraan akusta. Sekä sitten tähän on vaihdettu peilit, ei ole tehty mitään muuta. Aivan vakio. Mikä on sinänsä ihan hyvä, että tässä ei ole mitään patentteja. Niin ei ainakaan sitten hajoa tai mene nää patentit rikki. Joo, siinäkin on taas sitten joku sankari menossa töihin. Kyllä nyt luulis, että kun kaverilla on aika kalliin oloinen maastopyörä tai niin mä olin ainakin vilkasen, niin ovi. Ei osaa puhua. Olin kattovina niin, että siinä on aika ukolla aika kallis maastopyörä, niin minkä ihmeen takia ei voi ajaa niinku muutaman sentin lumihangessa niinku jalkakäytävällä, kun pitää ajaa autotiellä. No, jokainen tavallaan. Huhhuh. Tässähän rupee ihan loppuun puheenaiheet kesken. Joo, tosiaan otettiin sitten pientä kirja tässä videoiden teossa kanavalle, että milloinhan tääkin pätkä sitten tulee ulos, varmaan tossa muutaman viikon päästä, kun on tullut ensin vähän tallipätkää ja sitten on sykerlaajelua tullut pihalle ja munhan pitäisi tehdä se riprieju-video, niin katsellaan, onnistuskohan se vielä tämän vuoden puolella. En oo varma. Ai että, kyllä suolaaminen on ihanaa. Tiet on märät ja kura lentää, vaikka on pakkasta. Nautin. En voi muuta sanoa kuin nautin. Kiitä Honda, kiitä!